Tervetuloa Helin kulttuurinurkkaukseen. Tänään meillä on vieraana kuvataiteilija Jani Rytkönen ja me puhutaan taiteesta. Tervetuloa. Kiitoksia paljon. On mukava olla täällä. Sulla on näyttely tulossa marraskuussa Galleria K:ssa ja haluatko hieman kertoa siitä? Joo, sinne tulee. Se on Galleria K, Tikkuran keskustassa. Se on siinä Vantaan talon vieressä. Taidenäyttelyn nimi on nyt näillä näkyvi. Homot, narkomaanit ja häpeä. Haluatko kertoa hieman? Joo, siellä on kynäruiskumaalauksia, muutama veistos ja live-musiikki. Voi, että meidän bändi soittaa siellä sitten, että mä rypät sääseltä pois siellä, soittaa ensi illassa sitten. Mun teosta tarvii tämmöiseen näyttelyyn. Se on aika iso tila, se on, todella iso. Mä ajattelin jotain, niin kun mä tein isoja tauluja, niin jotain varmaan 15 isoa kynäruiskumaalausta on vähintään, ainakin sinne pitäisi saada. Sitten pari veistosta vielä. Millainen prosessi on se, kun saa tämmöisen näyttelyn? Et paljon työtä siihen tarvii ja mihin saatat yhteyttä ja miten tämä järjestellään? Mä kuulun Vantaan taiteilijaseuraa. Se Galleria K on Vantaan taiteilijaseuran omistuksessa ja sinne haetaan CV:llä vapaamuotoisella hakemuksella Vantaan taiteilijaseuraa. Niin haetaan sinne Galleria KH ja sitten Vantaan teettäjäseuran hallitus kokoutuu ja sitten antaa päätöksen, että pääsitkö sinne ja mä pääsin sinne. Kauan tämmöisen näyttelyn kyhääminen sitten kestää? No se mulla, se riippuu aika paljon taiteilijasta. Mulla aina vuosi on minimi. Et vuosi pitää silleen, vuotta aikaisemmin pitää saada alkaa tehtyä niitä duuneja, että saa niinku hyvää. Ja mäkin teen vähän pikkutarkkaa jälkeen vielä, niinku vähän korissa taiteilijan suuntausta, niin mä tykkään siitä niin, että kun se on hirveä kiireellä taas tekee, niin tulee niitä sutasuja. Niin kuin, vähän niin kuin perfektionisti on, mä tykkään niin kuin nysväillä ja niin kuin saada se kuvan näyttää juuri sellaiset kuin haluan, että se vie aikaa sitten. Että. Paljon tämmöinen teos niin kuin muuttuu siinä matkan varrella niin kuin siitä alkuideasta niin siihen loppuun, niin muuttuuko se paljon? Se muuttuu todella paljon aina. Et siinä voi olla, että siinä on joku tällainen pakopiste siinä teoksessa, mihin lähdetään rakentamaan, onko se joku naisahmo. Sitten se rupeaa lumoutua se ympäristö, niin kuin ne visiot siihen. Niin. Okei. Mistä sä sitten ideat saat näihin sun teoksiin? No mä käytän aika paljon naismalleja. Mä niin kuin kuvaan naismalleja ja sitten maalaan ne, niitä maalaan. Tai sitten on miesmallejakin kanssa on kuvannut ja maalaan niitä. Niiden maalauksen pohjalta sitten, valokuvien pohjalta ja maalauksia sitten siihen ympärillä sitten tee jonkun tällaisen, minkälaisen vision nyt sieltä tulee, sitten joku tausta tai tällainen landscape tai mitä tahansa voi tulla. Sun edellinen näyttely oli Peijaksen sairaalassa. Haluatko hieman kertoa siitä? Joo, mä oon sairasta paranormaalia skitsofreeniaa. Mä olin 21 vuorokautta suljetulla osastolla, mä tein siellä 21 taulua. Ihan lyijykynä tauluja. Mä, siellä sanottiin siellä sairaalassa, että siellä on taidekäytävä. Mä kävin katsoa siellä, niin senkin omisti Vantaan taiteilijaseura sen käytävän. Siellä voi taiteilijat käydä niin hakea lupaa. Vantaan taiteilijaseura saako pitää sen käytävän näyttelyyn. Siellä on riipustuksesta kaikki valmiina. Niin mahdollista luvaa, mä pidin siellä näyttelyä ja se meni todella hyvin. Olen ihan iloinen siitä. Niin, että se on aika erikoinen paikka kuitenkin sairaalassa pitää näyttelyä. Minkälaisia töitä sitten sulle tuli täällä sairaalassa asuessa? No sieltä tuli ihan laidasta laitaa. Et koko ajan. Taide, mä niin vähän tyylisuunnatkin vaihtelin niiden teosten välillä, vaikka ne oli lyhykynä teoksia. Ja ihan laidasta laitaa. Se on niin kuin terapiaa mulle oli se piirtäminen siellä suljetulla osastolla. Mä dikkasin todella paljon. Sitten mä kuulin näitä harhaääniä, niin mä keskityin johonkin. Mä unohdan koko ympäristö ja kaikki tällaiset näin. Se toimii niin hyvän terapiana mulle siinä. Niin. Onko sun mielestä mielenterveysongelmista apua taiteessa? No voi olla. En mä tiedä. Kyllä se mun mielestä ehkä mielenterveys ei se nyt ole oikein. Ehkä ahdistuksesta on enemmän apua. Jos oikein kunnon ahdistus, sellainen vähän niin kuin veemäinen olo. Niin sit siinä on mukava alkaa duunaa. Sitten kun saat jonkun visio ja rupeat rakentaa sitä, niin se on hyvä. Siitä tulee enemmän mun mielestä sanomaa. En mä tiedä, onko se henkilökohtainen mun mielipide,
että mä en voi katsoa näkökulmasta sanoa, mutta mulle se on ainakin parempi, että mä teen niin tästä ahdistuksesta jonkun visioon. Teet sitten sun työtilänsä ilon kautta vai surun kautta? No mä oon aika iloinen heppu silleen livenä, mutta mun työt voi olla aika surullisia välillä ja ahdistavia. Auttaako se mielenterveysongelma niin kuin keksimään uutta vai niin kuin olemaan niin kuin ikään kuin lapsellinen? Joo, ja mun mielestä niin kuin hulluushan on taiteessa aina plussaa. Että mitä friikimmin sä vedät ja sitten siekku iskee vielä sitten lehdistö ja kaikki mukaan, niin siinähän sitten kunnon soppaa keitetty ja saa niin kuin ihmisetkin kiinnostumaan taiteesta. Mitä sä itse kuvailisit tätä sun tyyliä? Se on vähän sellainen, se voi olla hauska, ahdistava, surrealistinen se olisi. Minkälaisia tekniikoita? Mä käytän kynäruiskua todella paljon. Se on mun työkalu. Tässä on tää veistos, mikä on tehty ikonista alun perin. Tämä oli minun oma kuvaus Jeesuksesta. Tämä näin. Ja tässä on nämä sormet menee aina ikonissa, nämä ortodoksisessa. Ja sitten se Raamattu auki. Sitten tässä on tämä Raamattu auki, tuossa on ortodoksinen risti ja tuossa on tuo 666. Ennen tuossa 666 tila lukee, että älä tee huori. Eikö se ole yksi käskyistä? Niin sitten vanhempani isä ja äiti tulivat ateljeelle ja nostivat hirveän metelin tuosta älä tee huori. Ja sitten tuosta jutusta, niin sitten korjasin sen siihen 666 sitten. Että sain sen niin hyväksynä heitäkin sitten. Että koska tuo aika arka aihe on niin käsitellä uskontoa, jos lähtee. Onko sulla paljon tämmöisiä uskonnollisia aiheita? Ei mulla ole hirveästi niitä. Mistä sä itse tykkäät? Niin kuin, mikä sun lempiaihe on? No, sitä on vaikea. Se on niin laaja. Se riippuu ihan fiiliksestä ja ahdistuksesta ja miten menee eteenpäin. Et se mä dikkaan, että se tulee sille, kun yritän hakea, että katsoa, että tulee se niinku oh! Tämä on pieni, ei huoko, vaan että se vähän niin kuin tönäisee sitä, niin että se jää sitä jumittamaan. Mm-hmm. Että tämä on taas hirveän lempeä tämä Jeesus kuva. Tuo on mun yksi toinen kynäruiskulma alettu ristiinnaulittu Jeesus kanssa, iso maalaus siinä. Niin, ja sitten siinä lukee, kaikki synnit ovat anteeksi annettu siellä taulun alhaalla. Ja en mä tiedä, mua tuo orto, tai siis noin kristiusko todella paljon kiehtoo mua. Kaikki muutkin nämä uskonut. Mä oon ateisti, että mä en niinku usko yhtikäs mihinkään, että mä näen sen. Mutta mä niinku tykkään todella paljon kirkkotaiteesta. Niinku kristiusko, niin mä voi käydä yhtenä, kävin tällä viikolla kävin jumalapalveluksessa, mä käyn kirkolla, Hakonan kirkossa maanantai, siellä on kuin matala kynnys. Siellä saa vähäosaista ruokaa. Tämä on lämmin ruokatarjoilu, mä kävin sitä, on jumalapalveluksessa, mä kävin siellä, niin, ja mä tunnen sen papin jotenkuten, ja siellä on ne tuttuja sitten ihmisiä, niin kävin siellä syömässä, ja sieltä, niin kun, en mä tiedä, mä oon jotenkuten tosi, kun se kaikki toiset henkiset asiat, miten ne toimii ihmiselle, ne antaa niinku sellaista tukea. Tiedätkö, jos sun menee heikosti, niin sulla on valmis tuollainen tietopaketti ja taitoksi, esimerkiksi Raamattu, kun sä rupeat lukea, ja sä oot vähän niinku ojassa oleva ihminen, vähän häviksissä, voiko näin sanoa, niin se antaa niinku todella paljon tukea henkisesti. Mua kiehtoo just tuollainen niinku ajatusmaailma tälleen, miten se toimii eri ihmisiin, noin uskonnot. Miten tää taide sitten löysut, että vai löysit sä taiteen? No mä oon ihan pienestä pitäen ollut nokka kiinni kulttuurista. Et kyllä mä niitä spaninamat sit pommasin niitä seiniä, sotki ja muutama graffitti tuli maalattu. Ja sit mä oon ollut vaikka kaiken näköisissä projekteissa mukana kyllä noissa kuvataidejutuissa. Minkälainen koulutus sulla on tähän? Mulla on mitäs kaikkea? Mä oon ollut puoli vuotta apulaisohjaajana taidepajalla. Mikäs tää oli, että adulta audiovisuaalinen viestintä ja taidemetalle. Sitten on vuoden kävi joskus tällaista näyttelyrakentamista, mutta se oli 3 vuotta kävi vaan vuodesta joskus kauan aikaa sitten. Ja sitten oli kans kauan aikaa sitten, oli tällainen koristemaalauslinja. Että suoranlaista tutkintoa, mutta kaikista näistä se on kokoontunut tää mun kuvataiteilija stipendi, mikä mä nyt sitten olen saanut, kun on Vantaan taiteilijaseuran jäsen.
Tarviiko sun mielestä koulutusta taiteeseen? Ei siihen tarvitse koulua. Mulla on yksi kaveri silleen, että se opiskeli koodaajaksi. Se oli pari muistaakseni opintoviikkoa vaille, että se olisi pannut se ammattin. Se lopetti, sillä oli hirveät opintolainat. Se lopetti ja se rupesi niinku piirtää tikkuukkoa yhtäkkiä, vääntää muovailu vasta lasten juttu, otti valokuvia niistä. Nyt se on kehittynyt tässä vuosien varrella jonkun verran, mutta se on onnellinen. Ja sanoin, että se ei pysty olemaan tietokoneen edes 8 tuntia päivässä. Nyt se on todella onnellinen. Aika tuollainen radikaalinen muutos elämässä kuitenkin ja taloudellisesti. Että lähtee niinku ihan taas tyhjästä aloittaa. Mutta se on mun mielestä niinku hyvä, ainakin sellainen sanonta, että välillä on hyvä aloittaa alusta. Jos et sä olis taiteilija, niin mikä ammatti sua kiinnostaisi sitten muuten? Voisi varmaan näyttelijä. Eikö sekin ole taiteilija? Sitten mä olisin varmaan psykiatri. Oletko ikinä ollut kiinnostunut muista ammateista? Mulla oli 30 kriisi tossa noin. Mä ajattelin, etäköhän mä nyt on kulttuuri vähän niin kuin, silleen harrastukseksi. Ja lähden sitten duunaamaan niin kuin, nuorisohjaajaksi. Mä katson koulut ja kaikki valmiiksi tossa noin. Mutta mä ajattelin, että ei hemputte. Että kymmenestä kulttuuria tuun tekemään kuitenkin. Että mulla on niin kuin, hyvät saumat edetä uralla. Mä sain tuossa yhdessä vaiheessa, oliko se Turun läänin taiteilija. Sai sen niinku auttamaan mun taideuraa, niin et mulla on niinku chanssit todella hyvät nyt päästä eteenpäin tässä taideuralla. Minkälainen taide sua ittees koskettaa? Se on ihan laidasta laitaa. Jos menee niinku sellaiseen ihan niinku vesiväri vauva sotkutaiteeseen, mitä tehdään, niin se on voi aika pelottavaksi, on niin viatonta mun mielestä. Mä ainakin koen sen sille. Jos se menee liian sellaiseksi niinku esimerkiksi niinku että mullakin maalauksissa veistoksissa on niinku vauvan kuvaksi on niin viaton, se voi olla niinku todella pelottava, jos siihen laittaa vaikka sitten jonkun ristin tai sitten ruiskun siihen viereen. Et joku voi luulla, että se on narkomaani, toinen, että joku lääkeruisku, että joku, niin että se on, voi tulla tietysti, liian puhdas ja viaton lapsihan on kuitenkin sellainen. Onko sulla itsellä esikuvia sitten tässä taiteen saralla? No, on nyt vuosien varrella. Mulla oli joskus, mitäs nyt oli? Silloin mä olin parikymppinen, meillä oli sellainen taidejengi kuin Tahitsu. Siellä kuului kolme taiteilijaa. Me tehtiin välillä niin paljon musiikki saralla tehtiin, tapahtumissa tehtiin kolmekin keikkaa välikin viikossa. Me meni todella lujaa. Niin siinä oli esikuvi UV-taiteilijassa, sille tuosta fluoritaiteelle, se on niin efektimaalausta, dekotaiteesta kutsutaan psykedeellisessä transipiireissä, niin siinä tuli todella paljon niin dikkaili noista, mitä silloin oli noita ulkomaalaisia julkiksi ja katso netistä, mutta nykyään on kaikki maailman Facebookit ja tuo verkostoituminen on erilaista kuin silloin. Mä olin parikymppinen, että paljon se nyt 16 vuotta aikaa, vanha piirre. Mitä sitten tämä kaupallinen puoli? No nyt kun tulee toi K-galleria, toi näyttely, niin siellä pitää laittaa myyntiin ja sitten vaan taiteilija seuraa sit mukavasti ottaa 40% sitä myyntipalkkion välistä aina. Että siellä pitää nyt alkaa kelaa sitä myyntiä ja sitten tosiaan tässä pitää, on tässä jotain pari tilausduunia kanssa, mitä pitäisi tehdä tässä näin ja pikkuhiljaa tässä mennään eteenpäin. Mutta ry on vielä toi hyvä tekeväisyys ry, sekin vie aikaa jonkun verran, kun sitäkin rakentaa tässä näin. Pystyykö taiteella elämään? No kyllä pystyy taiteella elämään. Se riippuu siitä, että jos sä nyt ihan omia visioita maalaat, että pystyt eros kaupallisesta niin tällaisesta vision viivan vetämisestä, niin se voi olla aika vaikeeta se myyminen sitten. Et sun pitää niinku kehittää tietty oma suuntaus ja olla lojaalinen sille omalle suuntaukselle, että se menee läpi niinku jalan oven väliin näille rikkaille myynti-ihmisille. Mutta jos sä lähdet niinku tekemään kaikkea tästä tilaustuuneen niinku kaupallista ja tästä median luomaa vision viivan vetämistä, niin kyllä siinä saa, kyllä sä voit elää. Esimerkiksi jos mäkin maalaan taulun, niin en mä saa siitä paljon mitään, mutta jos mä maalaisin jonkun Harley Davidson, niin mä saan siitä huolettavasti enemmän rahaa. Sä oot hakenut tätä nyt, on tää taiteilija apurahojen hakeminen, niin minkälainen prosessi se on? Ei,
Ei, siihen tota, mä laitoin vaan CV ja mä hain tonne noihin veistosmateriaaleihin, hain tota, kulttuuritoimijat, hain rahaa. Minkälaisia summia sieltä yleensä sitten myönnetään? No mä hain nyt 1 000 euroa sieltä, että katsoa saaks. Mä sain tossa varmaan, viimeksi mä hain taiteilijan apurahaa, niin mä hain, olisikohan 7-8 vuotta sitten. Nythän on tää lastensairaalassa tää Kiiskigate-skandaali. Ootko seurannut? Mun mielestä se on ihan naurettavaa, että joku oli vitsi puusta veistänyt jonkun toisen puun ja tehnyt sen 20 minuutin samanlaiseksi. Sen pitää kuitenkin ottaa huomioon, että kun sä ostat tuon sen kalliin taideteoksen, niin se on sijoitus aina sairaalalle. Mikä hyvä taiteilija, niin se kasvaa niinku ajan kanssa. Ja se on mun mielestä se on selkeä, mukavan näköinen, leppone kala. Ja perus, se on vähän niin kuin sama kuin oli silloin oli tuo Ateneumissa, oli se yhden kenen suomalaisen keltainen tota, meidän presidentistä Tarja Halosesta oli sellainen muotokuva keltaisen maalilla tehty. Ja sitten joku meni niin kuin, sitten se valokuva öljymaalauksen kanssa ja Ateneumi kysyi, pääseekö hänen taulunsa, hän ei ottanut sitä. Et sun pitää kuitenkin antaa se, päästä irti siitä median luomasta kuvasta ja antaa se toisen niin luovuuden tulla esille ja alkaa arvostaa sitä, ei sitä niin, että multakin joskus, kun mä oon näyttänyt jollekin kaverille, että kato kuinka hyvä taiteilija, kato mikä taulu, niin se sitten kysyi seuraavaksi, no miksi teit itse samanlaista? On se vähän niin kuin hölmöä, että se pitäisi niin saada se, että se on hänen juttuunsa, sä näet, että sä arvostat sitä. Niin. Oliko sun mielestä kuitenkin 20 000 euroa liikaa vai liian vähän tästä Kiiskistä? No ei se nyt liikaa ollut eikä liian vähän. Mä kävin tuossa Venäjällä pari viikkoa, mä kävin tota, tuo kaapelitehtaalla hieno taidenäyttely. Se oli, oliko se joku unkarilainen sellainen, hän ensi iltansa oli siellä, niin tota, se on niitä maan kuuluisimpia taiteilijoita, että siellä oli, mitä siellä suurlähetys tuli avaamassa sitä, Tanska telkkari kuvaamassa sitä, niin se maksi 22 000 euroa kalleen taulun. Miten osaat sä itse niin kuin hinnoitella sun taulu, että näet sä itse niiden arvon? Esimerkiksi tässä on tää nyt, tää sun Jeesus-taulu, niin osaisitko itse arvioida sille hintaa vai onko se vaikeeta nimenomaan asettaa omalle taiteelle hinta? No, mua on enemmän ollut aina vähän sellainen, tota, mä olen siis gallerioissa pitänyt näyttelyä, mutta mä oon enemmän sanoa UG-taiteilija. Läänitaiteilija kautta, kun taiteellista turhaa sanoo mulle, että sä pääset sun suhteella paljon pidemmälle, mitä hän voi kaupallisesti sua viedä. Ja, mutta mä halusin taas sitä kaupallista galleriasuhdetta enemmän sitten. Esimerkiksi ulkomaille lähteä tälleen näin. Mutta osaatko, niinku, onko vaikea antaa hintaa? No mulla on esimerkiksi tääkin taulu, mä annoin tämän mun lapsuuden kaverille päiväinen taidenäyttely. Ja sit sieltä olisi yksi kaveri tuli sieltä, että kysyi, hän olisi ostanut sen. Mä sanoin, että se on annettu. Et mä, niinku, en mä tiedä, en mä kuitenkaan ole mikään kuuluisa taiteilija, niin en mä voi niinku, ottaa hirveätä hintaa taululle. Niinku, en mä niinku, näe. Siis kyllähän mä nyt oma arvon kuitenkin tunnen, mutta siis silleen, että hirveätä hintaa. Ja sitten jos joku ihminen arvostaa sitä ja pitää kun kukkaa kämmenellä, niin se on mun mielestä paljon isompi merkitys se kuin mitä mä sain sen rahana sellaiset, jossa joltain ihmistä, joka niinku pitäisi autotalle sitä näin. Monta työtuntia tällaiseen tekemiseen kuluu? No tää Jeesus-taulu, tota, tää tuli aika nopsaa tehty. Tää on pitkä aika, tää on tehty kokonaan pensselillä tää kuva. Ihan pensselimaalauksella. Tää ei ole kynäruisku pätkääkään, niin tää tuli aika nopeasti tehty. Osaat sanoa monta työtuntia? Vaikea sanoa monta työtuntia. Vaikea. Se on niin, kuitenkin niin vanha duuni jo, tääkin näin. Mut kyllä se sanotaan, että jos lähtee oikein kunnon nysvässä se 2 metriä × 1.5 metriä korkoisen kankaalle, niin se nopeita se voi mennä 8 tunnissa, 2 päivässä tai sitten kuukausi. Se riippuu niin paljon se tulee yksityiskohtia, kuinka selkeä se visio ja käden sujuminen niin sitten yhteistyö on päässä, ettei tule niitä harhavetoja. Että. Sä pidät Vantaalla myös tota, Hakunassa tällaista kuvataidekerhoa hyvän tekeväisyytenä, niin joo. Haluatko kertoa siitä? Se on aina sunnuntai. Se on siitä Hakunilla kyläyhteisö ry:stä. Se on meidän hyväntekeväisyysjärjestö, niin sen kautta mä pidän sitä niin vähän osa sille.
Minkälaista teillä on toiminta? No, se oli ekaksi tällainen taidekurssi, mutta sitten tuli niinku ihan pysyvä, niin se on taidepaja. Siellä on ihan mukavia, että siellä on käynyt Simo-Pekka Helenius puhuu Laukkalas, tällainen kulttuuri-ihminen, joka omistaa Pirunpain, tai se kulttuuripaikan kävi puhuu siitä, mutta tässä vaiheessa sinne retki näiden pajalaisten kanssa, ja sitten siellä kävi tällainen kuin Horse Inki, tatuointipaikan omistaja, kun Olli kävi puhuu tatuointikulttuurista. Mä yritän vähän niin kuin välillä, niin kuin jos tuessa on vähän niin kuin eri kädentaitajia sinne esittelee itteensä. Toi taiteilijoiden ongelmahan on, että ne osaa oikein myydä niiden teoksia. Ja nykyään on tämmöisiä taidemanagereja, niin ootko harkinnut tällaista? Mulla oli taidemanagere, se oli tää läänintaiteilija, joka auttoi mun. Se saa palkkaa valtiolta, että se auttaa taiteilijan urassansa eteenpäin. Niin mä käytiin syömässä ravintolassa ja käytiin palveriossa ja toimistossa, sen jälkeen valtio se maksaa. Mikä sulle on itselle ollut niinku vaikuttavin taidekokemus? Vaikuttavin taidekokemus? Sitä on vaikea sanoa, minkä tyylinen vaikuttavin. Onko se niinku iloinen ja ahdistava? No, mun yksikin isoin veistos on 12,5 metriä pitkä, sellainen vähän T-rexin kokoinen, sellainen science fiction tyylinen dinosaurus. Siihen meni 1,5 vuotta, kun mä veistin sitä. Niin. Et se on hemputtu, onko se 4,5 metriä leveä vielä. Sain koottaa silleen palasista ja menee niin leikot just yhteen. Niin. Se oli kyllä sellainen, että mä tein aika isoja massiivisia veistoksia tuossa yhdessä vaiheessa. Tein todella siis silleen, että voin sanoa, että chopper-veistoskin on niin todella, ja onko se 5,5-6 metriä pitkä yksityiskohta, niin ne vee niin moni kuukausia. Niin, tollaset niin vaikuttaa mua, ja se on, siitä tulee niin todella hyvä tällainen adrenaliini purkaus mulle, että mä tein jotain pitkää projektia. Se alkaa niinku, ennen kuin mä voin nukkua, mä teen niinku vedoksen paperissa se sotku. Sitten vedän siihen nuolia ja kirjoitan niitä, viisi toi tonne ja tonne. Sitten mä lähden työstää sitä. Sitten puolitoista vuoden päästä, kun sä oot sanonut, että se on valmis, sä oot silleen vähän aikaa istuttaa sit sen niinku nyykkää tälleen, että seuraava se on siinä. Niin. Miten tommoista raskia enää sitten luopua? Vai raskiiko? No ei kyllä sitä luopumista. Mulla on tullut vähän niinku eteen, että missä hemputtiin mä niin säilytän niitä. Ja nyt pitää alkaa miettiä, että mä en pysty enää tekemään noin isoja veistoksia. Että mulla ei ole tiloja niihin, missä mä niin säilytän niitä. Mä yritän, niin kuin, mä tykkään massiivisista veistoksista, mutta ja mä teen niin kierrätysmateriaalista vielä veistoksia niin paljon kuin pystyy. Koska olen köyhä taiteilija kuitenkin, että käytän kaiken maailman, mitä vaan lähtee irti. Onko Vantaalta vaikea saada työtiloja? Ei. Ei. Se riippuu paljon sulla pätäkkää. Se riippuu ihan siitä paljon sulla pätäkkää. Suhteita. Ja suhteita. No ei se suhteista ole kiinni. Paljon sä haluat sen sijoittaa. Siis esimerkiksi tämä Vantaan Tikkuran silkkitehtaat. Se on niinku Helsingissä on kaapelitehdas, niin se on niinku Vantaan kaapelitehdas. Sieltä voi saada niinku pari luntia pienen huoneen, missä pystyy maalaamaan. Et mulla oli siellä ateljee tossa. Olisikohan pari vuotta sitten oli, se oli muutama, olisiko pari kolme vuotta siellä mä olin muistakseen. Okei. Mulla on tähän loppuun mennyt tämmönen ylläri. Eli mulla on täällä tämmösiä, kun sä oot taiteilija ja hyvä mielikuvitus, niin mulla on täällä tämmösiä mustelaiskia, niin mä tästä esittelen, niin sä sitten voit vähän kertoa, että mitä tulee mieleen. No että niin. Sä oot varmaan ennenkin näitä tehnyt, niin tässä on meidän vaihtoehto yksi. No niin. Siinähän on keuhkot, ihan ehdottomasti mun mielestä. Kyllä se näyttää keuhkoa. Se voi olla vähän niin kuin mun keuhkot, että värikkäät, kun mä poltan sitä tupakkaa niin paljon. Ja keuhkot. Okei. Okay. No niin, sitten meillä tulee tätä seuraava. Tämmönen. Näytän kameralle noin. No kun ei saa kiroilla, niin naisen vakina ja sinne häpihuulet aukeaa tolleen. No. Itsellänikin hieman tuli. Joo. No niin, ja sitten meillä on täällä kolmonen. Näytän kamerat tässä tuossa noin. Onkohan toi se viskipulu sitten kauppa? Mikä se on Helsingin jostain torilta? Lintu. Lintuhan se siinä. Ja sitten meillä on tämmönen viimeinen täällä, ruskea, mutta hyvin näyttävä.
Toi on hieno, tosta lähtee vaikka mitä irti. Toihan voisi olla vaikka tollanen, mikä se on se, missä pyörittää ympyrää muksuna se? Aa, Yrjömankeli. Yrjömankeli, joo. Joo, just se. Me sanottiin Yrjömankeli. Okei. No, kiitti sulle, Jani, kun tulit käymään. Joo. Ja onnea näyttelyyn ja toivottavasti siitä tulee menestys. Okei, kiitoksia paljon. Oli kiva. Kiitos. Yes, kiitos.